No niin, ja tervetuloa uuteen FTP-videoon. Millä lakaa? No, ihan sama. Tehdään. Otetaan nämä pois täältä. Mulla on 14 FPS. Mielenkiintoista. Mutta ei se haittaa, jos mä craftailen. Sitten tehdään tommonen ja 1, 2, 9. Sitten laitetaan se tohon, toi tohon ja laitetaan toi tohon ja otetaan täältä tommoista ja täällä oli muistaakseni jossain sirkuitteja, no ihan sama. Ja mulla on nyt taas nyt jotain meillä ongelmia. Ja tehdään vähän sirkuitteja. Noin. Tuo riittää. Eiku hetki, niin miten se meni? Pysyks noit käyttää? Ja sitten heitän nämä tänne. Ja me saamme Ultimate läppäkin. Se pystyy varastoimaan, kuten näette. 10 miljoonaa EUta. Ja nähdään, että täällä on aika paljon sähköä. Se nyt lataa näitä minun panssareita. No toivottavasti tulee täyteen. Se on kohta täynnä. Otetaan vaikka EU-mittari. Okei. Okay. Ei tule enää mitään. Tyrkätään tää sinne ja meni melkein tyhjäksi. Tää on täys. Ja no. Mitä sitten? Mitä me tehdään tällä Ultimate läppäkillä? Okei. Okay. Ja sitten mietin 8 Tesla-koilia. Mitäköhän me on oikeassa nyt tekemässä? Vai onks me se on, kun me jotain Tesla-koilia teen 8 kappaletta? No heitetään ne tolleen. Aikaa toimilla täällä muutama HV-transformerikin. Nyt me kyllä on oikeasti se on, kun me jotain tämmösiä rupeen tekemään. Täällä on yksi tohon ja yksi tohon ja otetaan toi pois ja heitän se tohon ja sit heitän noi tonne ja sit heitetään nää tohon ja sit tehdään jotain. No joo, toi kaikki ootte varmaan tähän mennessä jo arvannut, mitä mie teen, mutta jos ette oo, niin sitten saatte olla vielä vähän aikaa jännityksessä. Mistä täällä on tilaa? Täällä. Elikkä tolleen. Sitten otan täältä vähän tinaa. Tolleen. Olisiko mä ollut sirkuitteja 7? Pitää tehdä lisää. Näit tehdään. Tolleen. Oliko mulla elektrumia? Ei mulla tainnut olla. Katsotaan puolestäkkiä tota ja puolestäkkiä tota. Tälleen meillä päin tehdään elektrumit. Nukutaan välillä. Noin. Ja nää on valmiit. Mietin, mikä se oli? Cooling. Mad of cooling, mikä se on? Heat hole. Okei, okay, mulla ei mitään, mikä tuo on. Okei, okay, elikkä advanced heat vent. Tommosta lasikuituu heat exchangereita. Ja näitä mie tarvin 8. Okei. Okay. Mun olisi ehkä kannattanut enemmän laskeskella tarkalleen, että mitä kaikkea me tarvii, niin mutta ja noin. Pelkkä tolleen. Noin. Ja kiva kun näistä käynyt, niin
Miten se meni? Ei ole kaksi sirkuittia. Ei mulla ole sirkuitteja. Joo, mitä vähän tyhjentää tätä tablea. Mitä meidän tarvii? En. Joo, me tänne siis tungin kaikkea randomia, mitä me tuolta löysin. Elikkä tolleen. Noin, ja sitten lasikuitukaapelit. On täällä jossain ja me on hiirisekos. Täällä on sirkuitteen. Mikä me laitoin ne? Tänne. Tietysti näitä ei ole tarpeeksi. Ja nääkään estäkään. 4. No, sillä pääsee alkuun. Siinä saa tehty toisen. Elikkä... Niin. Okei, elikkä... Laitoinko minä jonnekin? Tänne. Okei, elikkä... Tolleen. Sitten... Mitä mennään? Tarvitaan 60K kuulantselle ja 4 kappaletta. Ja yhteen menee 2 tuommoista. Eli me tarvitaan yhteensä silloin 8 tämmöistä. Josta yhteen menee tämmönen, eli 8 kertaa 3, 8, 16, 24. Me tarvitaan 24 tämmöistä. Ja arvatkaa, stäkkääntyykö? Ei. Elikkä. Laitetaanpas. Kuparia tänne. Tää on siis niin kuparia vaativa kuin olla ja voi. Okei, elikkä 3 tolleja ja tinaa. Tehdään nyt se tänne valmiiksi. Noin. Ja okei, elikkä me ollaan nyt noin. Eikö hetki, mutta tätä puuttuu yks. Elikkä tinaa. Kuparia. Kaksi kappaletta 60K:ta. Joo, meikä tarvii oikeesti lisää näitä. Noin, toinen samanlainen satsi. Ja... Noin. Noin, okei. Okay. Elikkä 60K. 60K. Eiku joo, me ollaan olemme tuolla. Tänne. Eli me saadaan yksi. Coolin kore. Sitten tää menee... Tohon. Ja sitten me tarvitaan vielä toinen tommonen samanlainen, jonka me tekasin tässä. Näin, off-camerana. Okei. Okay. Ja nyt on nää 60K kuulantit naputeltu ja sit saadaan yksi tommonen kuulinkore, mikä tyrkätään tohon, niin saa gravitation engine, mikä tyrkätään tohon. Ja sit me tarvii vielä toisen samanlaisen. Niin menee 200 miljoonaa stäkkiä tinaa. Kommentaarille pitäisi sanoa moi. Moi. Yleensä mikä sanoo iltaa, nyt mä sanon jostain sit moi. Tää kuvaa minne se kohtaa mun pään. Tää noin tonne puristumaan. Kohta sieltä vasta tulee mui 2.3. Oottakaa vaan. Se ei puhu mulle, se suuttu. Nyh.
Joo, eli kuten työ huomaatte, tää ei oo halvimmasta päästä tää tavara, mitä minä valmistelin. Eli 60K, yksi kappale, kaksi kappaletta, kolme kappaletta, neljä kappaletta. Se lähti. Nyh. Eikä sanonut mitään minulle. Sad face. Okei, okay. Ja tyrkätään tonne. Aina nämä advanced heatment, nämä on ärsyttäviä tehdä. Lisää kuparia. Okei, okay. Minulla nyt pitäisi alkaa olla kaikki koossa. Elikkä. Tietysti me olemme jossain kohtaa laskenut väärin, mutta okay, nämä kaikki on 30K. Mutta no se nyt on ihan odotettavissa. 60K. Kato, just riitti noin. Noin. Sitten tää taitaa olla valmis. Siellä on lasia tulossa. Kyllä on täällä. Timantit. Ja elektrumit, läsikuitua, noin, ja mihin nyt piti tyrkätä tuonne. Eiku, oliks mulla? Mulla oli kaikki. Mä tein... Hetkinen, mä nyt sekoilen jotain. Noin. Gravitation engine. Ja noin. Gravit chest plate. Elikkä. Miten tää toimii? No, tää on ihan kuin eeppinen armori. Mutta, jos me painan F. Gravitation engine on. Nähdään, tää vie sähköä reilusti. Sitten, ei tapahdu vielä mitään. Ja kun lähdettäis kreatiivella lentoa, tydy. Wow. Onks me... Okei. Okay. Me on tainnut vähän derpata, kun me laitoin tämän turtlen. Me taisi laittaa sen väärää kohtaa. Joo, me laitoin sen väärälle sivulle. Puu. Elikkä... täällä pystyy lentää, ja kun lentää, niin tää vie vielä enemmän sähköä, ja tuolla ylhäällä näkyykin tuo energy level. Ja sit uudestaan, kun painaa F, niin se sammuu, mutta sitten tässä on myös se hieno ominaisuus, että kun se on päällä. Ja sitten tälle kontrollia, niin lennetään erittäin nopeasti, ja huomaatte myös, että sähköäkin kuluu erittäin nopeasti. Jep. Ja huomioon, että tämä varastoi 10 miljoonaa EU:ta. Niin me just käytin sen 1,6 miljoonaa. Joo. Joo. Okei. Okay. Elikkä silleen mukavasti. Joo. Enkä tehnyt edes mitään ylimääräistä. Hyvin meni. Joo. Okei. Okay. No, sitten. Seuraava juttu. Ai niin joo. Sitten minä velun ohin sanoa sen, että... sen lisäksi, että niin tämä tuo tämän lento-ominaisuuden ja... Quantum Armorin ton suojauksen, niin... Tämä on oikeasti, minä haluan hoidella nämä. Koska... ärsyttää minulta, niin tämä myös tuo sen ultimate-läppäkin energiavarasto. Mitä tämä tuntuu, niin kuin, että olisi hakannut nopeammin näitä? Onko tämä mukaan aina hakannut noin nopeasti irti? Ei minusta.
Ei, mutta me ei kyllä vissiin hakannut sille stirttiin. No ihan sama. Mut joo, me pystyy lentämään. Se on mikä merkitsee. Joo. Tää on oikeesti hauska lelu. Uskokaa vaan, mietun käyttää tätä vielä paljon. Paljon. Okei, meikä vaan juoksenteli täällä netherissä ja me huomasin tämmösen kivan pikku alueen. Aika to kastikin. Duu. Joo. Mie lupaan, että tää loppujakso ei oo pelkästään tällä gravisuitella pelleily. Mutta tää on vaan niin hauska. Joo. Näin jää ilmaa. Duu. Okei. Okay. Se voit lopettaa. Kiitos. Okei. Okay. Sitten jotain oikeeta. Täällä. Näet, tänne on maailmallakaan latautumasta. Ja tänne on alkanut niinku tulemaan tämmönen ympyrä. Ympyrämuoto. Toi pelaaja ollaan läppärillä. En tiedä miksi. Ja tässä niinku tästä sunkin rajalla. Eiku. Tää ei kyllä oo. Joo, enpä tiiä. Mut se ois tässä tehnyt jotain tommosia. Ja niin. Ehkä se on pumpannut vähän tätä laavaa. Ja sitten kun mennään tänne, niin nähdään, että tää on täynnä. Tää teki pukas. Mun piti niinku rikkoa toi alasäiliö, että se kävi laittaa sinne laavaa. Ja sitten niin. Toi ei ollut päällä. Tyhmä minä. Eiku. Ha? Joo. Tää oli ylikuumentunut. On jäähtys. Elikkä me vaan halusin tyhjentää tämän, koska me haluan päivittää ton MFS-uuksi. Ja sen takia minä kun katkaisin ton, että ton niin syötän tyhjäksi, että niin siinä ei ole sähköukka. Mitäs muuten katsoa se joku jäähdytysjuttu tohon. Okei, nyt se on pois päältä, nyt se on päällä. Elikkä se täyttää tota, vie täältä tota sähköä. Me vähän googlailee, mikä se jäähdytysjuttu tohon ja laittaa vaikka se tohon. Okei. Toi jotenkin epäilyttämät. Se oli äsken ihan tossa ikkunan takaa, mutta sit se meni kauemmas heti kun me aloin kuvaamaan. Samoin mun hiiri sekoaa. Se sekoilee muuallakin kuin Minecraftissa. Ihan niinku vaikka BF:ää kun oltiin pelaamassa, niin silloinkin sekoosi hiiri pari kertaa. En tiedä miksi. Pitäis tutkia, mutko on kiireitä. Joo, elikkä. Oliks mulla täällä niitä? Oli. Ja sitten tommoista. Toisinpäin. Tehdään kaksi tämmöstä. Tietysti nää kalterit loppuu just kesken. Oho. Joo. Okei, kuusi tommosta ja yksi tommonen. Tulisiko nyt oikeet materiaalit tulee? Sitten laitetaan noi tonne ja noin. Advanced Heat Vent. Tämä minun ihan varma toimiiks tää Advanced, mut me kun tutkin, niin ainakin noita normeja voi käyttää. Jos ei voi, niin no. Voi. Ja siinä meni timantti. Ihan kun se olisi mulle niin iso onkelmaa. Mene. Joo. No, katsotaan, että mihin toi lämpötila nousee. Tässä täällä menee sähkö. Alkaa loppumaan. Okei. Okay. Elikkä. Niin, eihän se ole pumpannut tuolta yhtään mitään koska, niin eihän tällä laavalla ole mitään paikkaa, mihin mennä. Tää on oikeesti ihan niinku. Mä näette, niin näissä on eri tekstuurit kuin tolla. Nyt kun mä aukasen,
Se päivittyy. Joo. Okei. Mitäs lämpötila nyt sanoo? Okei, no mä vahin tätä vähän aikaa ja oottelen, että ylikuumeneeko se toi taas. Okei, myös tuntuu, että toi oikein tommi, kun tää nyt meni tähän Forced Cooldown moodiin. Elikkä... Siinä on nyt joku juttu ja tuolla on jossain joku kasti, mikä häiritsee minua. Se on tuolla. Noin sitten. Noin. Okei. Joo. Pitää tutkia, että mikäkään tuossa on. Tästä me vaan me yksin peli kreatiive maailmaa testailen, että mistäköhän ne saattaisi onnistua niin kuin sille tekemään semmoisen jäähdytyssydeemin. Niin jos jotain kiinnostaa, tää vie neliin semmoiseen uuteen paikkaan. Mie en tiedä, onko se näyttää sitä videolla, niin mie nyt en mene sinne. Tai no, tää kyllä tulee vasta ehkä sunnuntaina, mutta tamana tää. No joo, mutta kuitenkin. Se on nyt nelin paikka ei ole. Okei. Okay. Onko tänne muuta tullut paljon uumattari sinä aikaan? Eipä. Eihän siinä ole paljon aikaa kulunutkaan ja täällä on satanut suunnilleen koko aika, niin eihän se tuota paljon mitään. Oikeesti minun pitää tutkia tätä. Etti joku ratkaisu, kun tuo alkaa ärsyttämään nimittäin. Alkuun se oli vähän silleen, että okei, mielenkiintoista ja sitten nyt ei ne. Kun sitä tulee 5 minuutin välein. Joo. Okei, no. Enkä mä nyt tässä tarpeeksi lepelle. Nyt pitäisi miettiä oikeastaan tätä tekemistä tälle jaksolle. Okei, elikkä tehdäänpäs tämmönen tuote. Arkku. Tolleen. Noin. Noin ja noin. Ender chest. Sitten otetaan värejä ja noin. Elikkä tää on nytten niinku samaa väriä kuin tämä täällä, mikä pumppaa tänne. Ja sitten niin mie otan, ei kun mie otan vaan mie vaan teen. Jos mä tehdään nyt 2 arkkua. Semmosta normiarkkuu. Ihan tämmönen laiska pika systeemi tonne. Ja... Ihan sama. Noin. No joo, olko. Ja sitten... Otetaan täältä. Enderpearleja, vähän blazerodeja. Tänne 10 riittää. Elikkä laitetaan 2 kappaletta. Ai, mulla oli täältä tätä hiiltä. Kaksi tänne, niin saadaan tuolle noin 5. Noin takaisin tonne. Ja yhdistetään nämä. Eye of Ender. Kyllä. Ja sitten seuraavaksi. No kunhan noin nyt tuolta valmistuu joskus, niin no ihan sama. Sillä ei ole nyt merkitystä. Nimittäin, otan tonne, mie muistan ton. Ei tässä jaksossa, vaan ensi jaksossa. Me käymme vierailemassa jossain paikassa. Jossain paikassa, joka on tuolla jossain. Minulla ei ole waypointteja, mutta kyllä minä osaan sinne. Me kävin siellä portaalin luon vähän aikaa sitten. Joo, elikkä ensi jaksoon, niin me käymme tuolla jossain paikassa. Paikassa, joka on jonkun tyypin talon lähellä, mutta en tiedä kenen. Mutta se jää ensi jaksoon.